tiukkaa voitto. Nyt tulee Nedved, tulee ykkösketju, jota on tähän otteluun jouduttu muuttamaan. Ja se on todella lähellä selaa. Ja sieltä laidasta tullaan. Nyt tullaan maalille ja hyvin tullaankin siinä. Kiekko hyvin alueelle. Nyt on paikka Lukolla. Siivonen tulee maalikulmalle ja siinä on todella lähellä ensimmäinen Lukko-osuma. Mutta sellaista ei koskaan tule. Isosalo ottaa pelivälineen ja sitten laidassa haetaan ruuhkaa. Lotila tulee väliin, mutta Lotila otetaan sitten oikein isäkädestä. Ja nyt on maali! Se on hieno maali ja Samu Isosalosta taitaa olla, kun tuosta Lukulta iskee verkon Tötterille. Se on nelosketjulta upea esitys. Se on johto-osuma, jossa 4-0-2. Lukko siirtyy 1-0 johtoon ja Samu Isosalo on tuo upea maali viimeistelijä. Näin meikäläisen silmä ainakin tilanteen kertoo, mutta pääasia on se, että Lukko siirtyy johtoon. Ihanaa maata. Kiekkoa tuonne kohti kärppämaalia painanut ja jälleen tulee hyvä paikka. Sekaisin sen verran hienosti. Lukko aloittanut, Eveni Kuti lähtää siitä yhden kärppäpelaajan pois. Ja nyt on Lotvisella tilaa, ei lähde Kutia. Saarella laukaus lähtee ja jälleen päätyy verkkoon. Se on tämä siellä muun muassa Sami Torkki, joka nyt ottaa kiekon. Tulee hyvin vetopaikka ja on todella kertaa. Oululaisilla on kunnon tekopaikka. Kutula siihen maaliin eteen ja sitten Rasi heittäytyy. Ilmeisesti mies tuossa tilanteessa kyllä vaan. Ja jälleen lähti käytölaukaisia. Hyvin ollaan ohjaamassa Vaukkonen pienestä kulmasta ja Korhosen huippu torjunta. Sittenkään siellä ollaan Laaksonen ja hyvä syöttö viivaa. Siellä on Kuoppala veto lähtee ja se on maali! Se on siinä se ylivoimamaali, jota juuri tässä kaivaa. Niin voittaa Lukko-aloituksen ja hyvä laukaus lähtee ja se on maali! Eri Kämäläinen pystyttää. Iso Erikki Kuti lähtee tuolta sinivivan päältä ja ne on siellä. Se on 3-0 ja Korhonen yllätetään jälleen kyllä suhteellinen helposti. Kovista jälleen, että näin päättää tuomaristo. Nyt tulee kärpät ja nyt tulee myöskin maali. Se on kyllä niin lähellä, että se mennään kyllä katsomaan vielä videonauhalta, näin veikkaisin, mutta pian se nähdään. Miehen siellä hyvin, Torkki tulee kiekon tielle Vaukkonen ja sitten Vaukkonen kaadetaan päin maalia ja nyt on Torkilla paikka, ei vaan Isosalolla on hirvittävän hyvä maalipaikka, mutta ei osu Isosalo muualle kuin Korhoseen suoraan päin, mies vetää tuosta Nedved ja Lotvonen pitää miehen pois siitä tilanteesta, Nedvedia hakataan siinä hetken matkaa, Lotvonen ja kiekko toiseen laittaa, siellä on Häpäläinen ja nyt veto ja veto lähtee ja se on siellä! Iso Erik ampuu ja verkko laulaa. Ja verkko laulaa neljännen kerran tässä ottelussa. Se on loistava osuma. 24-17 on pelattu, kun Erik Kämäläinen pysyttää. Niin sanotusti. Voisiko sanoa, että lyö ranteet lukkoon. Joukkue todella pirteästi voisi sanoa. Ja pirteä on hieman huono sana mielestäni. Se on hyvin laimea ilmaisu siitä, miten Lukko on tänään pelannut. Ja ei maalia. Tuomari näyttää, että peli on jo poikki. Järvelä on puhaltanut pilliinsä, vaikka punalappu syttyy, ei auta. Jatkaa taistelua. Nyt tulee Lukko hyvin ja tullaan siihen Lukulle ja ui ui. Omassa päässä hölmöilee siellä hetki aikaa ja sekin maksaa Lukolle maalin verran. Katsotaan nyt. Tuulla tuonne kerppä päätyy saakka. Laaksonen pistää kiekon kulmaukseen ja Silkriä painaa perään. Kiekko Lukolle ja nyt on maali! Se on todella.
Mutsuva. Vilgren syöttää loistavan avusyöttö ja Jokke Heinänen on paikalla. Juuri siinä, missä silloin tuolla hetkellä, kun syöttö siihen napsattaa, pitää ollakin. Heinänen siirtää hallitun tyylikkäästi kiekon tuonne yläpesään korosen taakse ja lukevat 5-0. Taululla ovat tosiaan sieltä 47-37. Kaipainen antaa kiekko Mesössille ja nyt antaa Mesös hieno syötö ja siinä on maali edessä. Saarella lähtee hyökkäystä nostamaan ja hyvin tulee Saarella toiseen laitaan. Kivemäki ampuu. Ylivoima hyökkäyksessä Silgren. Heinänen. Heinänen ampuu ja maalipaikat ovat, mutta ne ovat olleet kyllä laskettavissa yhden käden sormella. Ja nyt tulee Lukolle läpi ja jo Heinänen on läpi ja mitä mies tekee? Oi, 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 oi. Nyt näytti todella pahalta. Toivottavasti Heinänen ei nyt itse loukkaa, mutta tuo näytti kyllä todella, todella vaaralliselta ja pahalta tuo tilanne. Ja Siivonen hakee sieltä hyvällä syötöllä lättiä, mutta tällä kertaa ei lätti osu. Hieno, hieno kuvio siinä pelata. Jälleen antaa lättiin amu passi. Kuoppala pelaa siinä. Oi, oi, ja jälleen on lanska voitto oululaisista. Tamminen oululaisvalmentaja poistuu pettyneenä. Lukko 2 pistettä. Loistavaa, kun tähän tahti jatketaan tätä kautta, niin keväällä voi tapahtua mitä tahansa. Kiitoksia katsojille ja oikein hyvää alkanutta vuotta.